Olen Kati Hyrkäs. Mä työskentelen Ruutanan päiväkodilla varhaiskasvatuksen opettajana ja vastuuopettajana. Mä olen Jenni Longström ja toimin Ruutanan esiopetuksessa esiopettajana ja vastuuhenkilönä. Kangasalan kaupunki on työnantajana luotettava. Täällä asiat kehittyy koko ajan ja mennään asioissa eteenpäin ja haetaan uusia ratkaisuja. Kangasala on kyllä hyvin semmoinen koulutusmyönteinen. Tämä on tosi paljon koulutusta tarjolla. Ja meillä on tosi mahtava työtiimi. Sillä tiimillä on ihan todella suuri merkitys siihen omaan myös työssä jaksamiseen ja työhyvinvointiin. Tai ehkä parasta on se, että joka päivä tulee niitä pieniä hetkiä, että nauretaan yhdessä työkavereiden kanssa ja yhdessä lasten kanssa. Ja työpäivän monimuotoisuus tekee siitä työstä niin kuin mielenkiintoista ja vaihtelevaa. Ja se on kyllä ehdoton plussa, että tässä työssä kyllä pääsee tekemään vaikka mitä asioita, että minkälaista se olisi, jos istuisi 8 tuntia toimistossa, että onneksi kyllä ei tarvitse.